mä oon Pakpa ja nyt ois vuossa uutta peliä nimeltä Dead and Taxias ja tää on demo tosiaan ja tässä pelissä on ideana päästä ihmisiä tai oikeastaan päästä säästää tai tappaa. Eli kyllä vain. Minä olen itse viikatemies, tai oliko itse viikates ja hrrr. Niin, mun tehtäväni on päättää ihmisten kohtaloista. Tulee mieleen vähän se yksi peli, mitä mä se on kerran pelasin. Mä laitan sen linkin vaikka tonne alas, niin voitte mennä tsiikaamaan. Ja muistakaa tosiaan myös seuraa mua Instassa. Siellä mä oon tolla nimellä, mikä tuo alla näkyy. Ja muistakaa myös ottaa täälläkin tilausta pystyä kelloa päälle. Ei, täällä on intro. Ekana joku talo, missä on joku miekkonen. Ahaa, eli Fate. Maailman järjestyksen ylläpitäjä. Hän huomaa, ettei hänellä ole sitruunaa. No, sitten hän huokaisee, lähtee ulos, kävelee, menee markettiin. Siellä jonossa hän on silleen, voi sitruunat. Joku kysyy häneltä jotain. Ja hänellä räjähtää hermot. Sitten hän kävelee sitruunan kanssa kiroten kotia, laittaa oven kiinni. Ja sitten tekee jotain manauksia suoraan pataan. Ja sieltä padasta tulee kallo, alright? Ahaa, eli minä, it's me, mä synnyin. Ei, nyt mä saan ilmeisesti valita itselleen pään. Eli siinä olen minä, I'm ready. Kyllä vain, olen hyvin coolin näköinen. Hello, ihana kisumisu. Eli vihdoinkin uusi jäsen on hereillä. Eli me. Joo. Minä teen tämän. Ei mulla viikko aikaa näyttää, mistä muhun on. Ja sitten tapahtuu kauheita, mikä tää on. Ai, tää on spinneri. Mulla on spinneri. Fitget spinneri. Noin se pyöriä, mikäs täällä oli. Okei, eli nää on jotain ihmisfilejä, joita mun pitää käydä läpi. Ei tänään vain... Tai no vain. Tänään yhden pitää kuolla. Okei, kiitti. Eli yhden pitää kuolla. Jevel Cray, 35. Eli hän on biokemisti. Hän syntyi maatilalla, mutta sitten hän muutti niin kuin koulun takia kaupunkiin. Hän nyt löytää johonkin shikeen kanaflunssaan niinku parannusta. Ja sitten hänellä on ollut jotain... Hänellä on ollut huumeiden käyttöä. Aha. No täällä on Victor Yashin, 47. Ei, tää on turvallisuuden tarkastaja tää tyyppi. Ei, se on ollut sen luokan kärkioppilas, kun se on niinku valmistunut. Ja hänen ansiostaan on ehkäisty monia vaaratilanteita. No, sinä saat elää, koska sä teet näin tärkeää työtä. Ja sitten sä ja sun kana-influenssa. Oh my god. Kana-influenssa soikoon. Nyt toinen kuoli ja toinen jäi henkiin. Hello, bossi. Eli mun ensimmäinen päiväni, se oli todella hyvä. Se oli okei, mun mielestä. Tosi huono. Ihminen kuoli. Mä inhoon seurata määräyksiä. Mä voin sanoa, että se oli todella hyvä. Joo, puhelin soi. Katotaanpa. Oh no! Nuori bioalkemisti kuoli tulipaloon töissänsä. Siis oliks tää kana-influenssa näin paha juttu, että saako siihen ikinä rokotetta? No niin, mä tapoin sen, joka siihen yritti keksiä rokotetta. Bravo! No sitten täällä on, että huomenta, Cream, eli me! Joo, eiköhän tänään mene hyvin, ei tänään. Eli tänään yksi ihminen, jolla on engineering or industrial taka. Eli joko tekniikkatyyppi tai teollinen tyyppi pitää kuolla. Laitapa ne vielä tähän näin näkyville. Hello, ei tän ekana meillä on. Eli tämä nimi on Kamala Altamon, 36. Robotics. Okei. Täältä tuli nyt heti tuo engineer. Ei, tää tekee robottihommia. Nimi Kamala. Kamala on ollut robottialalla siitä asti, kun hänen vanhempansa antoivat hänelle
semmoisen rakentelussettiin, kun hän oli 7-vuotias, hänellä oli syntymäpäivät. Alright. Jaha, ne oli töissä jossain avaruustutkimispaikassa. Cool. Ja niitä robotteja lähetettiin muille planeetoille. No sulla ei oikein ollut mitään muuta kuin, että sä saatat kuolla. Sitten ollaan Sky Nighton 35. Data-analyysikko. No sinä et kuole tänään, sinä saat elää. Jaha, tääkin työskentelee avaruudessa ja se kirjoittaa programmeja ja analyysejä satelliittien datoista. Oho. Hän elää vaimonsa ja kissansa kanssa tai kissojen. Ja vapaa-ajalla ne istuu porealtaassa. No, kuka ei istuisi? No, minä en istu, kun en omista poreallasta, kuuma-allasta, mikäliäkään. Rajes Nagawi 32, Oil Fracker. Hetkonen. Okei. Okay. Yhden piti vaan kuolla ja mä tiedän jo kuka kuolee. Tekin tiedätte. Eli tämän työ on öljyn puristaminen. Ja kyllä vain kuka nyt ei tekisi töitä, jos ei haluaisi rahaa. Okei, eli tämän tavoitteena on päästä bossiksi tai bossiksi. No sä saat jäädä eloon. Sinä jäät eloon. Pitää vielä katsoa. Okei, joo. Sinä kuolet. I'm so sorry, Naikkonen, mutta you have to die. Ripperina pepperoni. Hän kuolee. Sad story. Hello, bossi! How was the second day on the job? Eli mitenkäs toinen päivä töissä meni? Se meni hyvin. Mainiosti hyvin. Huonosti, todella huonosti. No, se meni täydellisesti. Kyllä vain. Hän on iloinen. Kissakin näyttää iloiselta. No nytten sitten. Olisiko, niitä on kolmas päivä. Oh my god, niitä lappuja on paljon. Taas hyvää huomenta ja uusi päivä, uudet kujeet ja... Ei oikein mitään sen tärkeämpää kuin, että tänään kahden pitää kuolla. Ja mä saan päättää, kekä kuolee. No mitäs täällä meillä? Okei, joku on. Se nainen. Robotti ampui hänet. Nice. Joo, toivottavasti on ollut hyvä elämä, niin kuin tääkin ajattelee. Tän nimi on tosiaan Hayden B. Blackbird. 41. Ja tää on geologin semmonen... Field researcher. Ei toi sanoen kenttätutkija. Mut nää haluais niinku jotain mikroskaleja säätää. Tää ei vaikuttanut niin pahalta. Ja sit täällä on Leinani Laita 40. Ja tää on sitten marine biologist. Ei toi sanoen meribiologisti. Ei tää tutkii akvaariokaloja. Semmosia, no you know. Ja ne aikoo bännätä ne kidutusaltaat, ne pyöreät palloaltaat, missä porukka pitää niitä, joka on hyvä. Mä olin sillä kannalla, että hyvä, ei eläinrääkkäystä. Sitten täällä on Jotora Suva 46. Tää on uinnin opettaja. Eli tää on niinku maailman mestari uimari, joka nyt sitten opettaa uusia uimareita. Ei toi sanoen, säkin teet ihan hyvää työtä. Oh my god, nää kaikki tekee hyvää työtä. Miten voin tappaa ketään? Täällä on Columba Hunter 47. Ja tää on sitten taas semmoinen lentopilotti. Se on sotaveteraani. Ja näinä päivinä se niinku... Pilot. Ei sieltä niinku tule tavallinen lentäjä. Hän on onnellisesti naimisissa. Hänellä on 5 lasta. Ja sen harrastuksena... On niinku, se tykkää niinku, vähän niinku minä, vanhoista rakennelmista, niinku semmosista uskonnollisista rakennelmista. No oh kadi, mitä tappaa 2, miten? Leo Bojarki, 67, tää on sitten poliitikko. Tää on 40 vuotta poliitikkona. Ahaa. Ja täällä on sitten semmosia huhuja, että tää olisi niinku saanut niinku lahjoituksia, semmosia salaisia lahjoituksia. No, sä kuolet. Hei, minne menit? You're gonna die. Mut entä täällä sitten? Mitä sä teikkää? Niin sä oot marinebiologisti. Joo, sä oot niiden kultakalojen puolesta puhuja. Ja sitten, mikä sä oot? Mä en oikeastaan tiedä susta vielä.
Kun tää uimaopettaja on musta ihan kiva juttu, niinku uinnin opetus. Ja sitten tää on ihan kiva juttu. Ei toisaalta tietty, mitä tää meinaa. Ei. Mä tiedän. Sinä kuolet. Pitäis niitä olla kaksi? Kyllä vain. Sori, että sä kuolet tänään. I'm so sorry, mutta näin se menee. Eli kaksi kuoli ja kaksi jäi henkiin. Toivottavasti ne ovat oikeat vaihtoehdot. Hello! Ei toisin sanoen, do your job. Ja mä teen mun työtä taas noin monta lappua. Joo, mä katsoin tänään ulos, oli tosi harmaa sää. Ja tässä pelissä sataa koko päivän. Tai niinku monta tuntia on satanut, okei. Tänään kolmen pitää kuolla. Nice. Mitäs täällä? Eli kiitos niin kuin hyvän lentäjän tänään niin kuin lentokoneen krässäyksessä selvisi kaikki. Okei. Politiikkamies kuoli, kun hänen päällensä ajoi auto. Alright, onks toi just se tyyppi, jonka mä tapatin? Eiku hetkonen. Mut enää mä sitä... Tapoinko mä sen robottinaisen silloin? Mä en muista enää kauheaa. Okei, ei mitään niin kauheasti mainittavaa. Täällä on sitten Wilton Shine, 39. Tää olisi niinku logistiikkakoordinaattori. Ei, tää on todella etevä siinä, mitä hän tekee. Alright, ja hänen nicknameinsa on Smooth Operator, sulava operaattori. Kostaa likaiselta. Eli toisin sanoen, täällä puhutaan jostain salaperheistä. Sä oot epäilyttävä, täällä puhutaan salaisista perheistä. Sä oot ehkä kuolemankasa. Tää on ehkä, ja sitten tässä on kuolemankasa, ja tässä on... Elävät on niinku tuolla, kuolleet on niinku... En mä tiedä. Ciara Lopez, 29. Eli hän on asianajaja, no siltä se kyllä näytäkin. Hän on vasta 29. Ei tää löytää kuulemma aina sen pienen reijän, millä saa keissin säädettyä. Mä en oikein tiedä, ehkä kumman mä sanoin, että on kuolema, niin tää oli ei kuolema, okei. Okay. Anderson Weller, 46. Eli hän on talouskonsultti. Hän on pelastanut monia bisneksiä, ennen kuin ne on joutunut konkurssiin. Mä ajattelin äsken pankkiryöstöä, mutta konkurssiin. Mua vähän epäilyttää nytteen. Sä oot aika turha sitten. Mut sinänsä et sä kyllä turha, sä pelastat yrityksiä. Kolmeen pitää kuolla, mulla on vasta yksi, joka... mulla ei ole ketään, joka kuolee vielä. Oh my... Tää on Himiya Kodea, 42. Tää on pelisuunnittelija. No niin, sinä et kuole, älä huoli. Siitä tulee mun lellikki. Koska jos mä tapaan pelisuunnittelija, niin mulla ei oo mitään, mitä mä kuvaan teille. Miettikää sitä. Grim! I'm watching you. Eihän katsoo minua. Okei, älä huoli, sä jäät henkiin. No, mulla on kaksi, jotka jää henkiin 100%. Nää jää henkiin 100%. Toi uhkaili mua äsken. Tän nimi on Techum Sheh Gold, 65. Tää on professori. Matematiikallinen professori. No okei, koska se on matematiikallinen professori, joka opettaa oppilaita kaiken maailman eri tavoilla, että niistä tulee mahdollisimman hyviä, niin pakko sanoa, että... Ehkä tehdään niin, että matematiikan professori jää henkiin. Mä oon... I'm so sorry, you gonna die, girl. Kai mun pitäisi sanoa, että säkin kuolet. Niin kuin, että mä laitoin jo tohon noin. Säkin kuolet. I'm so sorry. Sä jäät henkiin. Ja sä jäät henkiin. Noin. Toi uhkaili mua, mut silti. Noin. Hyvältä näyttääpi. Vaikeita valintoja. Hello, bossi! No mitäs täällä sitten? Tää on taas huomenta. Näitä lappuja on taas muille jakaa ja puhelin vibraa ja... Kaksi ihmistä pitää kuolla. Ja mun pitää säästää kuka tahansa ihminen, jolla on tiedettä takataskussa. Okei, tiedettä takataskussa. No tiedet takataskussa. Mä oon sitä mieltä, että monesko päivä tää oli. Ei mitään hajua. Mut mä oon sitä mieltä... Mikä tää on? Täällä on joku tällainen omituinen juttu. No aivan sama.
Mä oon sitä mieltä, että tää jakso ei tältä erää tässä. Toivottavasti tykkäsitte. Kertokaa, haluatteko nähdä tän loppuun asti, että ne jäi päiviä, jos mulla on nyt vaikka mennyt visi 4 päivää. Niin mulla on vielä 3 päivää. En mä tiedä montako päivää mulla on, mutta jokunen päivä mulla on. Joten kertokaa, haluatteko te viimeiset päivät vielä ja muistakaa painaa tykkäystä, tilausta, laittaa kello päälle, seurata Instassa, Snapchatissa. Instassa mä oon Pakpa, Snapchatissa mä oon Pakpas. Ja kanavalla on tosiaan 1900+ pelivideoita. Tältä se olisi moikkaa!